Ulkonäkö ei välttämättä ole tärkein asia maailmassa, mutta sillä on kuitenkin iso merkitys ihmissuhteissa ja erityisesti ensivaikutelmassa. Koska sisäinen on niin tärkeä ja siitä puhutaan niin paljon, niin helposti ulkoisen merkitys unohtuu. Ulkoinen olemuksemme on kuitenkin sen sisäisen käyntikortti ja se muille näkyvä osa. Ensivaikutelmalla on paljon väliä ja se muodostuu suurimmaksi osaksi ulkonäöstä. Esimerkiksi kehon kielellä ja pukeutumisella on suuri merkitys. Hymy on erittäin tärkeä ihmissuhdetaito. Kaikki muut ilmeet, jopa omasta mielestämme neutraali ilme, tulkitaan helposti negatiivisesti. Muiden ihmisten mielestä sinun mielestäsi neutraali ilme näyttää usein vihaiselta, ylimieliseltä, surulliselta, väsyneeltä tai joltain muulta negatiiviselta tunteelta. Jos taas menet tilanteeseen niin, että sinun eleesi ovat sulkeutuneet, ilme on vähän semmoinen myrtsi ja ajattelet, että ei tästä varmaan mitään tule, niin siitä tulee helposti itseä toteuttava tarina ja se näkyy muille ulospäin. On hyvä myös muistaa, että jos joku henkilö näyttää sinun mielestäsi ylimieliseltä, niin hän saattaa olla vain ujo. Kursseilleni on tullut monia ihmisiä, jotka ihmettelevät, mikä kumma heidän ihmissuhdetaidoissaan voi olla pielessä. Heistä tuntuu, että se on joku iso asia. He ovat käyneet monilla kursseilla, lukeneet paljon kirjoja ja pohtineet asiaa paljon. Usein kyseessä voikin olla niin yksinkertainen juttu kuin vihainen ilme. Jos he näyttävät koko ajan siltä, että ovat valmiita puremaan jonkun pään poikki, niin ihmiset eivät uskalla lähestyä, eivätkä asiat ihmissuhteissa suju. Tällaisessa tilanteessa kannattaa tietoisesti harjoitella hymyilyä, koska sopiva määrä hymyilyä tuntuu tällöin aluksi liialta, ja hymy pitää saada lihasmuistiin. Voit kysyä palautetta olemuksestasi ja esiintymisestäsi tutuilta. Ja voit myös kokeilla videoida itseäsi, niin opit paljon yleisilmeestäsi. Usein pidämme omaa neutraalia ilmettämme ei uhkaavana, mutta muiden mielestä se saattaakin näyttää vihamieliseltä. Toinen asia kehon kielen lisäksi, joka vaikuttaa paljon ihmisten suhtautumiseen, on pukeutuminen ja stereotypiat. Stereotypiat eivät tietenkään aina pidä paikkansa, mutta ne vaikuttavat paljon meidän kaikkien käytökseen. Kaikkien siis, ei vaan nuorien, tyhmien, kouluttamattomien, vaan kaikkien. Mieti, minkä kuvan annat pukeutumisellasi. Jos esimerkiksi pukeudut klassisen bimbosti, niin varaudut todistelemaan fiksuuttasi. Tai jos haluat vaikka tutustua lumilautailevaan porukkaan, niin tiukka bisnespukeutuminen voi vähentää yhteenkuuluvuuden tunnetta ja vaikeuttaa tilannetta. Mieti siis, minkälaisen kuvan annat pukeutumisellasi, miten tämä kuva vaikuttaa ja missä tilanteessa haluat pukeutua ja kuinka persoonallisesti. Persoonallinen pukeutuminen on mahtavaa, mutta kannattaa tiedostaa, minkä kuvan se antaa milloinkin. Hymyilevästä ihmisestä pidetään. Hymy parantaa omaakin oloasi. Muista myös tilanteeseen sopiva pukeutuminen ja onnistu!